Rakkaat television kuuntelijat, tervetuloa taas tänne päätä huimaavien keksintöjen seuraan. Tavallisessa arkielämässä ihan pieni ihminen ei välttämättä aina muista kaikkia, mitä haluaisi muistaa. Eräs tämmönen elementti elämässä on yöunet kautta päiväunet. Niin kosteat kuin kuivatkin sellaiset. Tai painajaiset taikka muuten vaan hourailu, jotka olisi hauska muistaa jälkeenpäin. Oikein hauska. Minä olen nyt tässä kehittänyt tämmöisen ratkaisun, johon tarvitaan ihan yksinkertaisesti vaan tämmönen koaksiaalikaapeli, jossa on ihan selvästi urospää ja naaraspää. Ja täällä välillä menee 8-kertainen kuparisidos, jossa on kumipäällyste sekä vaippa, joka kohinan ja rätinän suodattaa pois. Tänne tyynyyn olen asentanut ihan tavallisen tämmöisen plugin vastakappaleen. Tämä kytketään seuraavalla tavalla ihan tavalliseen videonauhuriin, joka tässä pöydällä jo onkin. Pistetään se sinne ja katsotaan, että se menee tarpeeksi syvälle, että se saa kosketusta sille. Muutenhan sillä ei ole mitään merkitystä. Illalla vähän ennen nukkumaan menoa kannattaa painaa tuo play-nappi pohjaan, niin se valo syttyy siihen. Sitten vaan ruvetaan nukkumaan. Ja kun aamulla herätään, painetaan stoppi. Ja tietysti se täytyy kelata taaksepäin, muutenhan siitä ei tule mitään. Otetaan tämä johto täältä tyynystä irti ja kytketään se kelaimeen. Ja sitten kun se on kelattu tarpeeksi takaisin, niin voidaan se katsella sieltä kuvan ruudusta. Monestihan saattaa, että näkee semmoisia mehukkaita hetkiä unissa, kuten esimerkiksi semmoista unta mä näin kerran, että olin Britney Spearsin kanssa yhtä aikaa rippikoulussa. Niin se olisi kiva nähdä uudestaan. En minä tietenkään tiedä toimiiko tämä, mutta saapihan sitä kokeilla, jos haluaa.